hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Nyt kuuluu. Mä oon Mirka Kallio Lohjalta, keskustan neuvolasta. Jaksetaan varmaan nyt tässä paremmin, kun saatiin kaikki kupit kahvia tuossa äsken. Tämä iltapäivä rutistaa. Kun mua pyydettiin tähän puhumaan ja sitten kun mä sain tämän aiheen eteeni, niin ensimmäinen ajatus oli, että voi että kun meillä olisikin se joku työkalupakki, mistä voitaisiin ottaa se luuppi tai se skooppi tai se suurennuslasi, millä pystyttäisiin sitä lasta tutkimaan, että jos epäillä jotain hänen kehityksessään ongelmaa olevan. Mutta kun semmoista ei ole, niin mä lähdin sitten miettimään, että eipä tämä aiheena nyt ole mitenkään ihan simppeli ja selkeä, että mitä ne oikeasti on ne meidän työkalut ja meidän menetelmät. Et sitä joutui oikeasti miettimään ja pyysin siihen sitten meidän tiimin apua, eli ollaan ihan yhdessäkin sitten neuvolaterkkojen kanssa näitä mietitty, että mitä kollegatkin oli mieltä tästä aiheesta. Eli neuvola on siitä aivan erinomaisessa avainasemassa, että neuvolapalveluitahan käyttää lähes kaikki lapsiperheet Suomessa, että ilmeisesti noin 99% lapsista käytetään neuvolassa ihan säännöllisesti. Tämä on tämmöinen universaali palvelu, eli kaikille tarjolla ilmaista palvelua, että ihan loistavat mahdollisuudet on tätä kehitystä seurata. No, eilisiltapäivän viimeisessä esityksessä sitten ilokseni kuulin, että nyt on ihan tutkittu tämän yhdistelmäneuvolan etuja ja todettu, että sillä niitä etuja on. Ja mä olin tätä omaa esitystäni sitten työstänyt siitä lähtökohdasta, että koen itse, että tämä yhdistelmätyö on valtava etu, eli tässä on tämä kokonaisvaltaisuus ja jatkuvuus työn etuna. Meillä on Lohjalla, kuulutaan nyt siihen 20%, minkä eilen sitten opin siinä sen luennon aikana, eli 20% suomalaisista neuvoloista toimii yhdistettynä. Jos ajatellaan sitä jatkuvuutta, niin onhan se ensiarvoinen etu, että seurataan vanhempia jo sieltä raskausajasta ja sitten voidaan kartoittaa heidän terveyttään ja sukuaan ja elintapojaan sieltä ihan raskauden varhaisvaiheista lähtien. Eli se tokikin tukee sen myös sen lapsen kehityksen arviointia. Näistä kehitystähäiriöistä niin suurin osa on mahdollista tunnistaa jo siellä leikki-iässä, eli siinä iässä, kun lapset siellä neuvolassa käy. Ja osa tokikin on nähtävissä sitten jo vauva-iässä. Ja me terveydenhoitajathan tavataan lasta siellä vauvan vuotena useasti, jopa ihan kuukausittain. Että ollaan ihan siinä niin kuin tavallaan näköalapaikalla havainnoimassa hänen kehitystään yhdessä vanhempien kanssa. Mitä varhaisemmin me tunnistetaan tämän vauvan tai lapsen mahdolliset häiriöt, niin sitä varhaisemmin hänen on myös mahdollista päästä sinne oikea-aikaisen tuen piiriin jatkotutkimuksiin tarvittaessa. No, itse kun tästä mietiskelin ja keskusteltiin kollegoiden kanssa, niin me todettiin, että kyllä ihan tärkeimpiä työkaluja on oikeasti se vanhempien haastattelu ja ne taustojen tuntemiset ja sitten se ihan lapsen havainnointi ja tarkkailu siinä käynnin yhteydessä. Mutta tokikin sit erityisesti silloin leikki-iässä, kun tavataan vain kerran vuodessa, niin tähän tarvitaan hyvinkin tämmöistä moniammatillista työotetta. Et ei se terveydenhoitaja voi siinä tunnissa tai puolessa toista niin missään nimessä niin kuin yksin muodostaa sitä käsitystä lapsen tilanteesta, vaan tarvitaan erityisesti niin kuin vanhempien kanssa yhteistyötä, mutta sitten sen työparin, eli sen neuvolalääkärin kanssa. Varhaiskasvatus on ihan oleellisessa osassa leikki-ikäisten kohdalla. Ja kaikki muut, jotka mahdollisesti perheen kanssa työskentelee, niin on ihan tärkeitä yhteistyökumppaneita, kun pohditaan lapsen mahdolliseen kehitykseen liittyviä ongelmia. Itse koen omassa työssäni, että se kollegiaalinen tuki on tosi tärkeä, että kyllä minulla on tapana kolkuttaa naapurin oveen, että mitäs mieltä olet tämmöisestä, jos mä pohdin jotain hankalampaa
juttua. Työnohjaus olisi tarpeellista. Siihen ei välttämättä ole ihan joka paikassa ainakaan säännöllisesti mahdollisuutta, mutta kyllä siellä olisi tosi hyvä saada avattua niitä hankalampia tilanteita. Myös sen konsultoinnin pitäisi olla joustava ja helppoa, ja sekin varmaan vaihtelee hirveästi kunnasta toiseen, että miten se on tavoitettavissa se oma neuvolalääkäri siellä, tai se kollega, tai sitten nämä erityistyöntekijät. Joskus voi olla, että näet kerran viikossa sitä omaa neuvolalääkäriä sen muutaman tunnin, ja on vaikea tavoittaa esimerkiksi puhelimitse siinä välissä. Mutta toisaalta niin harvemmin nämä kehityshäiriöt on semmoisia, mitä pitäisi nyt ihan akuutisti saada sitten kiinni, että useimmiten se edellyttääkin semmoista vähän pidempää seurantaa ja neuvottelua puoli ja toisin, että onko tässä nyt kaikki niin kuin olla pitäisi. Ja tästä tulikin mieleeni, että kollegan kanssa just juttelin ja hän sanoi, että muista nyt Mirka, että kuitenkin, että vaikka tästä kehityshäiriöstä on tarkoitus puhua, niin kuitenkin suurin osa niistä lapsista on normaaleita, terveesti kehittyviä lapsia. Eli tosiaan se on meillä ehkä se ihana asia tässä meidän työssä, että se normaalius ja tavallisuus on kuitenkin siellä niin kuin se pääasiallinen, mitä me kohdataan työssämme. No minkälaisia edellytyksiä tarvitaan näiden häiriöiden tunnistamiseen? No ihan nämä perustiedot lapsen normaalista kehityksestä ja kasvusta on tietysti ihan välttämätöntä ja se varmasti tulee meille ihan peruskoulutuksessa. Ja se toisaalta se, niin kuin se kyky sitä normaaliutta havaita tai poikkeavuuksia, niin se kehittyy koko sen uran ajan. Miten pitempään teet nyt niiden lasten kanssa töitä ja ehkä sulla on omia lapsia, lähipiirissä lapsia paljon, niin sitä helpompaa se jollain lailla on niin kuin huomata, että hetkinen, että tässä ei ehkä kaikki olekaan kohdallaan. Ja tavallaan se, että kun niin paljon voi sisältyä siihen normaaliuteen, että vielä yksi erikoinen, erityinen, jännä piirre lapsessa ei välttämättä merkitse mitään. Et sit kun niitä alkaa olla useita siellä, niin voidaan herätä miettimään, että olisiko tässä nyt oikeasti jostain vakavammasta kysymys. No intuitio on semmoinen, mistä kans puhuttiin, että kun mä noiden kollegoiden kanssa juttelin, niin tämä tuli ihan kaikilta tämä viesti, että se intuitio on ihan oikeasti tärkeää, että sitä ei pidä vähätellä. Se on sitä hiljaista tietoa, mitä meillä kaikilla on. Se voi olla semmoinen tunne, mikä sulle tulee siitä lapsesta, että nyt jokin asia ei ehkä ihan kohdillansa ole. No sitten toki nämä tarkentavat tutkimukset, lisäkäynnit neuvolassa ja se konsultointi vahvistaa sitten terveydenhoitajan näkemystä siitä, että onko kaikki kohdillaan vai ei. No, taustatiedot on tosi tärkeä asia ja näitähän siellä voi kerätä sitten jo siellä lasten tai äitiysneuvolan puolella, mutta jos nyt olisikin niin, että lapsi olisi siirtynyt sitten lastenneuvolaan vasta tai toiselle työntekijälle sieltä äitiysneuvolan puolelta, niin ihan raskauden ja synnytyksen kulku on tärkeä tietää, jollei muuten niin papereista ja haastattelemalla. Ja sitten se vanhempien ja tämän kyseisen lapsen sisarusten terveydentila ja heidän kehitysvaiheet. Sen verran kun oleellista on tietää. Jos on perinataalivaiheessa ihan siellä vastasyntyneenä ollut mitään vaikeuksia lapsella. Ja se kasvuympäristö on tosi tärkeä juttu, mikä meidän on tärkeä huomioida. Ja tokikin nämä äitiysneuvolan aikana ja sitten siinä lapsen synnyttyä tehtävät kotikäynnit auttaa meitä sitä kotiympäristöä havainnoimaan. Kun vanhempia haastattelee, niin aina tietysti me kysytään lapsen vointia ja miten hän kotona on käyttäytynyt. Onko hänellä jotain erityisiä oireita, mistä vanhemmat on huolissaan? Kohtausoireitakin voi joskus kysyä. Kannattaa kysyä mun kokemuksen mukaan vauvavuonna varsinkin. Että olen joskus nähnyt semmoisen videonkin sitten kännykkäkamerasta, missä lapsella on oikeasti epileptinen kohtaus siinä, että vanhemmat sen osas tuoda ja näyttää neuvolaan. Miten arjessa lapsi selviytyy, mitä ne lapsen vahvuudet ja jo opitut taidot on. No mitä me havainnoidaan? Lapsen yleisvaikutelma ja habitus on tosi tärkeä. Ja miten se kasvu etenee, seulojen rikkoontuminen, seuloista kuultiinkin tänään aamulla. Et siihen pitää aina puuttua ja jäädä seuraamaan, jollei sitä sitten jo johonkin eteenpäin lähetetä sitä lasta
lasta tästä syystä. Aistien kehitys ikätasoisesti tutkitaan ja ylipäätään se kehityksen eteneminen ja miten niitä tiettyjä kehitysetappeja sieltä saavutetaan. Ja sitten se tosi tärkeä, eli vuorovaikutus vanhempien ja lapsen välillä, miten se lapsi työntekijän kanssa kommunikoi siinä. Esikielinen ja kielinen kommunikaatio molemmat. Sitten toki ihan nämä tutkimukset, mitä tehdään lapsille ja vauvoille, eli heijasteet ja niiden oikea-aikainen sammuminen, hieno ja karkea motoriikan kehitys, hahmotuksen kehittyminen ja tunnesäätelytaidot esimerkiksi. No sitten meillä on onneksi näitä myös näitä strukturoituja menetelmiä, eikä pelkästään tätä meidän havaintoja ja haastattelua. Eli Lene on varmaan käytössä suurimmassa osassa neuvoloita. Meillä Lohjalla käytetään kaikissa ikäryhmissä sieltä 3-vuotiaasta aina 6-vuotiaisiin asti. Ja sovittu on, ihan niin kuin tässä tutkimusaineistossa on suositeltukin, että 5- ja 6-vuotiailla voidaan se tehdä kevennettynä, jos se 4-vuotistarkastus on mennyt tosi hyvin, että siellä on niitä 0 suorituksia, jos varhaiskasvatuksessa ei ole mitään murheita eikä myöskään kotona, niin silloin voidaan tehdä kevennetty Lene näillä vanhemmilla ikäryhmillä. Ja varhaiskasvatuksen kanssa tehtävästä yhteistyöstä Maarit kertookin sitten enemmän. No mitä muita tämmöisiä strukturoituja menetelmiä on, niin esimerkiksi tämä vanepsy vauva-aikana, sitten kehu on vielä osittain käytössä joissain paikoissa, lumiukkotesti, esikko, mikä on tämmöinen esikielellisten taitojen testi, ja vavuhaastattelu mä näen yhtenä tosi tärkeänä, koska se sitä vanhemman ja lapsen välistä vuorovaikutusta ennustaa. Chat on tämmöinen autismin seulontamenetelmä. Mutta näiden käytössä on hyvä kysymys se, että mihin meidän aika riittää. Varmasti kai kaikille voida tehdä kaikkea. Voidaanko näitä suunnatusti esimerkiksi käyttää. Tässä on Lene pylväikkö, jota mä nyt en enempää näytä, muuta kuin tässä näkyy sen normaalin Lene-tuloksen, eli nollatuloksen niin kuin ihan selkeä yhteys tuonne sitten ekaluokalla selviytymiseen. Eli ei ole oppimisvaikeuksia juurikaan niillä, joilla hyvä suoritus siinä 4-vuotis-Lenessä on ollut. Pari sanaa vielä Lohjan perhekeskuksesta. Meillä on 2 vuotta toiminut perhekeskus. Se on tämmöinen monialainen matalan kynnyksen paikka, missä toimii meidän pikkuneuvolan lisäksi, niin toimii perheneuvola psykologeineen ja sosiaalityöntekijöineen, lasten neurologi, lasten fysioterapeutti, toimintaterapeutit, lasten neuropsykologi. Osa palveluista edellyttää lähetettä, mutta meidän semmoisena punaisena lankana on, että ei luukutettaisi perheitä, vaan he saisivat saman katon alta mahdollisimman joustavasti ne palvelut. Ja avoin päiväkotitoiminta kuuluu myös tähän meidän organisaatioon. Ja perhekeskuksessa sitten toimii Latuku-työryhmä, joka on tämmöinen lasten tutkimus- ja kuntoutustyöryhmä. Kokoontuu 2 kertaa kuukaudessa ja siellä on edellä mainitut erityistyöntekijät. Se on lastenneurologin johdolla, kun se tapaa tämä ryhmä, ja sinne me voidaan neuvolasta milloin tahansa lähettää lapsen asioissa lähete, joko lääkäri tai neuvolaterveydenhoitaja, ja tämä tehdään yhteistyössä varhaiskasvatuksen kanssa, mikäli se lapsi siellä varhaiskasvatuksen piirissä on. Sitten vielä muutama tämmöinen, mitä nyt itse tuli mieleen, että mitä haasteita meillä voi olla tämän kehityksen arvioinnissa, niin maahanmuuttajaperheet, kulttuurierot, ihan se kielikysymys, miten me arvioidaan lapsen kielen kehitystä, jos meillä ei ole mitään yhteistä kieltä, että se on aika haasteellista. 2-kielisissä se, että voiko suomenkielinen terkka tehdä äidinkieleltään ruotsinkieliselle lapselle, Lenen esimerkiksi, itse en tee, että meillä tekee ruotsinkielinen terveydenhoitaja näille lapsille, Lenet. No sit joskus saattaa olla, että vanhemmat kieltäytyy jatkotutkimuksista, että joutuu oikeasti tekemään töitä, että voi perusteella heille, että miksi lapsi hyötyisi tutkimuksista ja tuesta. Satunnaisesti saattaa varhaiskasvatuksen palautteita puuttua, mikä aina vähän vaikeuttaa sitä terveydenhoitajan arviota, jos ei ole sitä taustatietoa sieltä. Ja yksi iso ongelma ainakin meidän kunnassa, ehkä muissakin, lääkäriresurssit, miten sitä lääkäriresurssia on käytettävissä ja toisaalta se vaihtuvuus siellä. Siellä on paljon nuoria lääkäreitä, jotka muutaman kuukauden ehkä viipyy siinä neuvolatyössä ja sitten taas vaihtavat. Siitä ei niin kuin terveydenhoitajana tukea hirveästi välttämättä saa, valitettavasti. Mutta nämä nyt tuli mieleen, teille ehkä tulee muita haasteita mieleen sit itselle. Kiitoksia.